Mä ihan ensiksi haluaisin sanoa katsojille ja muille paikalla oleville haastattelijoille, lehdistöedustajille, asiantuntijoille ja yskiville diplomaateille, että mä oon tänään antanut kaikki, niin tää haava tässä sormessa on tullut puhtaasta työnteosta ja uhrautumisesta. Just One Kiss on vähän niin kuin tämmönen, jos arkeologi kaivas maata ja sitten löytää sieltä jonkun luunpalasen ja sitten se yrittää miettiä mihin se kuuluu ja miltä se luun alkuperäinen omistaja on näyttänyt ja miltä sen kanssa, jos sen kanssa olisi hängaillut, niin minkälaista se olisi ollut. Ja tämä on vähän niin kuin sama juttu, että me löydän tämmöisen tiedon tämmöistä elokuvasta, joka on ollut ja sitten se on hävinnyt. Ja sitten se on vielä ollut aika tärkeä tämmöisenä niin kuin virstanpylvänä niin kuin elokuvaa historiassa, mutta samaan aikaan sitä ei ole olemassakaan. Niin mikä se herkullisempaa kuin yrittää niin kuin luoda se. Jos ei sitä ole olemassakaan, niin se mun versio on siitä ihan yhtä validi kuin mikä tahansa tavallaan, jollain niin käsitteellisellä tavalla. Se oli niin kuin hauska ja kiinnostavaa lähteä niin kuin avaamaan sitä projektia sitä kautta, että miten kertova narratiivinen täyspitkä elokuva, että mitä se on nykyään ja mitä se oli silloin ja miten sitä vanhaa muotoa, 1900-luvun alun muotoa, missä nopeutta muutettiin ja missä oli erilaisia muita live-elementtejä, musiikki oli liveenä ja muuta, niin miten sitä voi yhdistää tähän nyky-elokuvakulttuuriin, missä kaikki on fiksattu, missä kaikki on laskelmoitu ja missä kaikki on niin täysin, kaikki epäonnistuminen on eliminoitu. Mutta entäs jos se otetaankin mukaan siihen, niin onko se nyt niin hirveän paha? Entäs jos se onkin hirveän kiinnostavaa? Ja tämä on niin tämä joku niin lähtökohta tähän. Se kertoo elokuvasta, se kertoo siitä, että tavallaan että se on niin metatarina, se on tämmöinen klassinen dramaturgia, niin se on sen aihe, ei suinkaan mikään Ned Kelly, se voisi olla ihan mikä tahansa, se mikä se alkuperäinen tarina siinä on, niin ei ole niinkään oleellista, vaan että se tarina on se tarina, se sama tarina. Se on niin kuin sääli, että me tavallaan rajoitetaan sitä katsomista sillä kielellä. Ja sen takia on kiva niin etsiä niitä rajapintoja ja niitä semmoisia reuna-alueita, että miten niin tavallaan tuoda esiin se ja sitten leikitellä sillä välineellä ja sillä kielellä ja sen niin metatasoilla. Tämän projektin rekonstruktioon niin piti ottaa jotain elementtiä sieltä vanhasta elokuvan kulttuurista ja vanhasta niin kerrontatavasta, niin se ajatus siitä että sinne laitetaan lisää ja ehkä otetaan vielä jotain poiskin. Että se on niin kuin avoin mediumi, mikä se on joskus aikoinaan ollut, että se ei ollut mitenkään niin kuin sidottu johonkin tiettyyn tapaan näyttää se. Että totta kai siinä on jotain teknisiä rajoitteita, mutta se, että silloin saatettiin pysäyttää elokuva ja pitää joku luento tai laulaa kesken esityksen, ja se oli ihan normaalia 1900-luvun alussa, eikä mitenkään niin ihmeellistä, ja nykyään tuntuu kauhean avantgardistiselta. Ja sehän on hirveän hauska idea, että miksi meidän pitää vain istua 3 tuntia tai 2 tuntia elokuvateatterissa paikalla, vai pitäisi tälle pysäytetään tehdä jotain muuta. Tai että meillä on musiikkia, mikä tapahtuu niin jollain tavalla livenä, ja sitten se, että miten se tapahtuu ja miten se onnistuu, niin vaikuttaa siihen kokemukseen. Ja elokuvahan on, niin pitkään kuin se on niin kuin analoginen, niin siinähän on, ja muutenkin ehkä siinä on aina mahdollisuus epäonnistua muutenkin, jos lamppu poksahtaa tai filmi menee väärinpäin tai katkeaa tai mitä se nyt onkaan, että eihän se mitenkään niin absoluuttista ole, mutta sillä on semmoinen niin kuin, kulttuurina semmoinen niin kuin ikään kuin semmoinen absoluuttinen, että sitä haihdutetaan se ympäristö ja se väline pois ja keskittäydytään siihen niin kuin se illusionääriseen maailmaan. Mikä on niin kuin ihan ok, mutta sitten on ihan kiva kanssa miettiä sitä, että minkä takia istuu siellä ja sitten siitä saa niin kuin erilaisia kokemuksia, että sitä voi olla enemmän tietoinen siitä
kokemuksestaan ja siitä apparaatista, minkä sisällä on, ettei täysin niin kuin, ole sen vanki, sen annetun vanki. Mä oon jos 80-luvun puolen välin paikkoilla aloitin, on tästä jo aikaa yli 20 vuotta. Mä luin sosiaaliantropologiaa ihan pikkasen ja sitten me käytiin läpi, se oli Thatcherin aikaan tietysti, ja sitten me käytiin läpi jotain Levi-Straussin hölöti-pölöti juttuja ja sitten samaan aikaan oli jotain aika tiukkoja niin kuin kadulla jotain niin kuin mielenosoituksia. Nelson Mandela yritti saada vankilasta ja kaikkea. Sitten mä ajattelin jotenkin, että on se aika niin kuin köyhää istua jossain niin kuin yliopiston kirjastossa lukea jotain niin kuin Levi-Straussia. Että olisi kiva tehdä jotain, missä olisi vähän niin kuin meininkiä, ja sitten sitä kautta päädyin sitten tekemään kaikenlaista. Ja sitten jotenkin niin kuin taiteessa tuntuu, että se ei ollut niin yksisilmäistä kuin politiikka, varsinkin siihen aikaan. Että silloin taiteessa oli enemmän niin kuin sellaista, vaikka se oli hyvin poliittista siihen aikaan, mutta siellä oli myöskin semmoista niin kuin, enemmän niin kuin, semmoista avoimuutta. Ja sitten sitä kautta sitten mä tein ensimmäisen se elokuvan liittyy tuohon Margarita Voivuoreen, mikä oli Briteissä, ja miten sitä tehtiin dieselöljyä traktoreille niin kuin maatalouden käyttöön. Ja musta oli sellainen paradoksi, että sitä ei voinut olla tekemättä jotain. Mutta sitten mä tein siitä semmoisen leffa, jossa niin kuin mä syön voita ja oksennan sitä sen sijaan, että mä olisin tehnyt jonkun dokumenttielokuvan. Musta oli vaan niin kuin kiinnostavaa niin kuin tehdä toisella tavalla. Että siinä oli myös tunnetta, mutta ei se välttämättä ollut niin hirveän kerronnallinen, mutta se oli sellainen pieni elokuva, että mä ei hirveästi näytä, koska se on aika noloa elokuva. Mutta se tavallaan mä löysin sitä semmoisen hauskan tavan niin kuin ilmasta itteni ja kokeilla kaikkea. Ja sitten tajusin myöskin sen, että se elokuvahan tehdään niin kuin leikkausvaiheessa. Että se, mitä se on se materiaali, sillä ei oikeastaan mitään merkitystä, vaan se, miten se kootaan. Mulla on aika paljon kaikkia materiaalia ja arkistoja, mitä mä käyn läpi, ja sitten jotkut asiat jää mieleen, kun näkee pätkiä. Ja sitten mä yleensä aika pitkään mietiskelen ja yritän miettiä, minkä takia ne jää mieleen, ilman mitään niin kuin tarkoitusperiä. Ja sitten jossain tulee semmoinen vaihe, missä se sen jonkun kuvan tai jonkun liikkeen tai jonkun värin tai jonkun värähtelyn tai mitä se nyt sitten onkaan, elokuvahan väpättää ja vilkkuu koko ajan, niin sitten joku jää mieleen ja sitten mä yritän mennä takaisin siihen asiaan ilman, että mä teen sitä mitään hirveän syvää niin kuin analyyttistä, niin kuin sisällöllistä analyysiä, mutta sitten mä rupean työstämään sitä ja sitten jossain vaiheessa mä niin kuin joudun työstämään sitä niin paljon, että mä niin kuin, joudun niin kuin irtautumaan siitä itse niistä yksityiskohdista ja sitten löydän yleensä siihen jonkun tämmöisen niin kontekstuaalisen syy-yhteyden, asiayhteyden, mikä sitten liittyy johonkin. Ja sitten se palaa, se on vähän niin kuin maalari, että voi ottaa maalia ja ruveta maalaa ja katsoa, mitä se tulee ja sitten mennä muualle ja tulla takaisin ja katsoa ja väkertää. Sitä väkertämistä ja tekemistä ja epäonnistumista paljon ja ihan niin kuin kuka tahansa taiteilija varmaan. Mä käytän sitten, mähän teen paljon muuta, mä teen paljon installaatioita ja veistoksia ja ääniteoksia ja vähän performanssejakin välillä. Mä yritän tehdä aina sen teoksen niin kuin ideaehdoilla ja käyttää sitä välintä, mikä siihen sopii, eikä fiksata sitä mihinkään tiettyyn niin kuin välineeseen, mikä tietysti tekee sit sen, että suurin osa töistä päätyy sellaisiin muotoihin, millä ei mitään niin kuin taloudellista mahdollisuutta menestyä. Ja se on ihan ok, mutta se vaan, sitten siinä on omat niin kuin, tapansa tuottaa se, siihen saa rahoitusta etukäteen, mutta ei jälkikäteen ja näin edespäin. Ne on niitä valintoja, mitä tehdään sitten.